Morjesta kaikille. Sinne ruudun toiselle puolelle tervetuloa seuraamaan Elnurkkaa. Nyt poiketaan vähän aiheesta. Tänään ei ole mitään elokuva-aiheista, eikä varmaan huomenakaan, paitsi sunnuntaina vasta sitten seuraavan kerran. Johtuu nimenomaan tästä yhdestä asiasta, mitä mä en voi ymmärtää joissakin tilanteissa. Ja mä voin ihan rehellisesti sanoa, että joskus mua itseni rasittaa ja ärsyttää tämä tilanne. Plus, että siinä niinku oikeastaan ei ole mitään niinku järjen hiventä kautta ottaa aihetta esille, koska se ei tuo mitään muutosta kyllä ihmisten elämään. Nyt kun eduskunta antoi vapauden miesten ja naistenkin rakastua toisensa, eli niin sanotusti homo- ja lesbot, niin hyväksytään myöskin ihan avioliittolain mukaisesti kanssa, niin taas jollakin tuntuu niin olemaan siellä perseen sisällä semmoinen pienen pähkinä, joka oikeasti vaan lohkeilee sinne sisälle ja sanoo sen, että oikeasti nyt kivistää. Mä tiedän, nämä asiat oikeasti ovat jollakin tavalla aika arkoja sekä hirveän ärsyttäviä jollakin ihmiselle, mutta mä en puhu myös itsestään tästä asiasta kyllä tässä videon aikana ollenkaan. Mä puhun asioista, mikä myöskin saattaa vaikuttaa ihmistenkin elämään osittain omasta mielestä. Tämä on mun näkökulmia, mielipiteet, miten ne jakautuu. Ja sitten myöskin ne mielipiteet, jonka mukaan jonkun asian mukaan pitää mennä toisen mielestä. Eli toisin sanottuna toinen päättää, että mitä sä voit tehdä, vaikka sulla on omat päätökset. Me ollaan monesti tässä yhteiskunnassa saatu monenlaisia erilaisia päätöksiä tehdä. Kuka on seuraava presidentti ja kenestä tulee seuraava Kanadan pääministeri, bla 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 bla. Näitä uutisia tulee joka jatkuvasti. Kuka saa voittaa Oscarin? No se on heidän oma päätöksensä, minkä me sillä voidaan. Mutta se, että kun tulee tämmöisiä asioita oikeasti, mistä niin oikeasti kitistää niin ikkuputkuraivurimaisesti, tuossa lattialla oikeasti kohta puoleen, että niinku, mikä oikeasti pitää kaikista niin kitistä. Mä en todellakaan tarkoita kellekään mitenkään pahaa tämä videon niinku taustaa. Mä vaan haluan niinku osoittaa sen oman mielipiteeni tästä asiasta, koska mikä tahansa elämässä niinku oikeasti joillekin voi olla niinku väärää, on se, että asiat muuttuu. Muu meidän tulee uudet äänet. No siihen on oma syynsä, koska se on melko hyväkin syy. Tai sitten se, että Antti Tuusku ottaa Idolsin hoitoonsa. Mikä sen on väliä, koska se on valinta tehty. Uusi kokkis, jota on tehty. So what? Bumpsibumin tunnusmusiikki muuttunut. So what? Mielipiteitä saa antaa. Mutta se, että jos oikeasti joku haluaa niin sanotusti, että hei, menepäs tämän johdon mukaisesti ja pysy tässä samassa kelkassa. Mulla ei mitään vastaan mielipiteitä. Mutta kun mä olen kriitikko ja arvostan elokuvia, jos mä annan mielipiteeni vaikka siitä, että Titanic on paskaleffa, niin mä voin sanoa sen suoraan, mutta totta kai mä annan siihen perustelut, koska se on oikeutettua. Mutta nyt kun tämä avioliittolaki sitten muuttuu, tai tulee muuttumaan tämmöisen 1.3., niin mun mielestä on aivan saakeli hieno asia, koska oikeasti näitä asioita on vältelty puskista sekä seinien takaa, ihan monta kertaa kohta jo. Ja se ei ole, mun mielestä ei ole väärin, jos mies rakastuu miehen tai nainen rakastuu naiseen. Koska se on rakkautta ihmiset, se on rakkautta. Se on pitää painostaa. Rakkaus onkin asia oikeasti, mikä tässä maailman pinnalla oikeasti on ollut monta vuotta käytössä. Siitä lähtien, kun kivikauden aikana miehet on kolottanut naisia päähän ja lähtenyt raahamaan tähän luolaan, niin se on ollut siinä sitten. Mutta se, että mikä mun oikeasti pikkusen niinku rasittaa tässä on se, että niinku, onko se niinkään väärin. Ja sinänsä oikeasti se rupeaa niinku pikkuhiljaa vähän niinku rasittamaan niinku itsessään, kun näitä kuulee niitä juttuja, että ketään ei oikeastaan, kenenkään mielestä ei saisi olla, että sama sukupuoli saa olla rakastunut. Mä ymmärrän sen, että niinku, joitakin kitsastaa se. Ja jos jotkut saattaa ottaa niinku sen yhden kirjan mukaisesti nämä asiat niinku vakavasti, niin se on vaan kirja. Se on vaan kirja. En mä sille enempää halua sanoa sitä nimeä, mutta se on vaan kirja minulle. Ja muutenkin nämä mielipideasiat oikeasti. Niin kun,
miksi toisen mielipiteeseen pitää vaikuttaa? Mullakin on se, että jos mäkin teen, mä saan meitä elokuvamaailmaan. Jos mäkin arvostelen leffa, mikä mun mielestä on ihan hyvä. Mutta myös sekin on tässä mulla. Olo alkaa vähän väliä. Jos leffa oikeasti on jonkun kriitikon mielestä hyvä, voinko minä pitää sitä hyvänä kanssa? En välttämättä. Mutta jos mä joidenkin kriitikon tätä samaa mieltä, mä voin myös myöntää sen mun videossa. Mutta joskus voi tulla semmoisia tilanteita, missä mä oikeasti voin sanoa suoraan, että ai jaa, tää oli tämmönen teos. Näitäkin voi antaa. Ja kun mielipiteisiin, jos jotkut vaikuttaa, kuka siinä oikeastaan, niinku, okei, siinä osittain on hyvät mielensä. Mutta sitten just niinku, mä nyt vähäksi aikaa heitän kissan pöydälle. Ei saa, kyllä se on kaukana. Kuitenkin anyway. Nyt kun tämä Trump-asia nyt on tällä hetkellä käsillä, että Donald Trump on Yhdysvaltain presidentti. Ei Suomen presidentti, mä äsken sanoin näin, mutta hyvin helvetti. Kun nyt Trump on Yhdysvaltain presidentti ja me aina seurataan mediassa, mitä hän oikeassa on saanut aikaiseksi, niin ihan näin suoraan sanon, tämä kaveri ei tule kestämään paljon yhtään presidenttivirkaa. Mä sanon näin suoraan, se on sanottu, ei mulla muuta. Mutta se, että kun mielipiteisiin pitää vaikuttaa, niin totta kai siihen pitää olla perusteltu syy. Mutta sekin myös saattaa johtua siihen niin, että tämän henkilön kanssa, joka on sitten sunkaan eri mieltä asiassa, saattaa tulla pieni konflikti. Ja totta kai maailmassa saa olla konflikteja. Mutta se, että jos yrittää niinku tavallaan painottaa, liity mukaan, niin miksi ihminen saa siinä vaiheessa tehdä omaa valintaansa? Jos toinen jostain asiasta eri mieltä, niin se saa olla eri mieltä, koska sille kellään muulle ei ole oikeasti oikeuttakaan antaa sille mitään, että et sä voit tätä mieltä olla. Tosin eri juttu on rikos, murha ja tämmöisessä tapauksessa, jossa joudutaan oikeasti oikeuden eteen ja oikeus päättää, että mikä on meidän mielipide sua kohtaan, koska sä et voi vaikuttaa siihen, vaikka sä syytön vai syyllinen. Tosin jos sulla on siihen todisteita. Mutta kun meillä ihmisillä, jotka oikeasti vaan niinku suutahtaa tämmöistä asioista, mikä niinku oikeasti vaan on, niinku, että miksi se suutahtaa, niin siitä ei voi heittää oikeuteen asti, koska oikeasti siinä ei ole mitään järkeä. Siitä tulee semmoinen niin sanottu ihmisten oma keskuudellinen oikeudenkäynti tavallaan niin sanotusti, että sä et voi olla tuota mieltä oikeasti, oot mun kanssa samaa mieltä oikeasti, siis tai ei yhtään tätä näin. Mutta sitten voi tulla siinä puolessa, että niin, kun mä vaihtavasti olen tätä mieltä, siis tämä niin on tämä asia näin, en mä voi sille mitään. Ja on se niin kuin ihan ihmeellistä oikeasti, että mielipiteisiin pitää vaikuttaa ihmisten mielessä. Siis niin kuin, mä en tajua sitä. Ja mulla on itsellä homo- ja lesbo-kavereita Facebookissa ja ympärillä muutenkin. Ja ne on mun kavereita sen takia, koska he ovat tehneet omaa valintaansa ja mä en tuomitse heitä siitä. Kaikki tietää, ketkä mun videoita kahtelee, niin jotka oikeasti tietää, että jos heillä on, tai kun kaikki, ketkä mulla Facebookissa ovat nähneet mun videoita, niin mä en koskaan ole sitä mieltä, että homot ja lesbot ei saisi olla yhdessä. Koska miksi ei saisi olla? Siis se on rakkautta, kuten sanoin. Mä painotan sanaa rakkaus. Koska ei kukaan voi kiistää sitä, kukaan rakastuu kehenkään. Ei. Tosin tässä on se, että mä oon itse hetero ja mä haluan löytää itselle heterokumppanin. Mutta jos mulla on kavereita, jotka oikeasti on tämän sukupuolen edustajia, niin kuin, jotka oikeasti, eli tämän, niin kuin, tämän niin sanotun paris, mikä tämä on tämä niin kuin, sana, mä kuitenkin, jos on lesboja, homoja, mä en voi sille mitään, mutta mä kunnioitan heidän päätöstään. Mä en voi olla silleen, että mä en voi olla sun kaveri. Ei, mä kunnioitan heitä. Ja se, että kun nyt kun se Suomessa tulee tämä, että nyt pystyy menemään naimisiinkin homot ja lesbot. I like this news. I really fucking like this news. Koska tämä uutinen on just se, mitä oikeasti heille on helpotus. Miksi jollekin ihmiselle se on niin väärää, että nainen tai mies saman sukupuolta edustavana kulkee kadulla käsikkäin? Mikä vääryys siinä on? Mikä siitä tekee sen väärän? Onko se, että ei saa olla saman sukupolven kanssa yhdessä? Tai sukupolven kanssa? Ihan oikeasti. Mikä siinä on niin väärää? Siis
Jos rakastuu toiseen, niin se on tapahtuma. Se on eventti, se on ilmiö, se on ilmestys, se on kaikkea sieltä väliltä. Et sä voi siihen vaikuttaa. Siihen voi vain ainoastaan vaikuttaa se, joka oikeasti vaan niin kuin, ei voi hyväksyä. Se, jossakin tapauksessa saattaa olla vanhemmat tai kaverikin. Jos oikeasti kuvitellaan vaikka maailmaa, missä oikeasti, miettikääpä maailma oikeasti, missä kaikki olisikin näin, että miehet ja naiset vaan saa ainoastaan olla yhdessä. Siis niin kuin niin sanotusti, että miehet ja naiset, saa olla vain ainoastaan yhdessä. Miettikää sitä maailmaa. Kukaan oikeasti siinä maailmassa luultavasti olisikaan yhtään sen ilkeämmällä päällä, kun mainitaan sitä sanaa, että hyi. Mutta tämän päivän maailmassa ilmeisesti se on niin iso asia, että siitä oikeasti vartaan niin nokkiinsa. Siihen vaikuttaa kristinusko ja muutakin uskonnollinen asia, mutta kun maailmassa on rakkautta aivan saatanasti. Ja mä itse hyväksyn kaiken, mikä oikeasti on, niin kuin, mikä olisi jonkun mielestä väärää. En mä voi siihen niin kuin itse antaa mitään isompaa vaikutusta. Niin kuin, mä en pysty videolla antaa mitään vaikutusta eteenpäin sanomaan, että hei kaikki, nyt olkaa mukaan samaa mieltä. Nämä on mielipiteitä. Ja mun mielipiteisiin, jos oikeasti jotkut vaikuttaa, niin se johtuu nimenomaan siitä, että niin kuin, on mielipiteellä mitään merkitystä. Okei. Mutta kun tässä nyt mennään tähän takaisin mun elonurkkaukseen, eli tähän YouTube-kanavaan, jonka mä oon luonut. Mä luin tämän sen takia, koska mä haluan oikeasti, että nähdään myöskin suomalaisia elokuva-arvostelijoita myös YouTuben kautta. Vaikka meillä onkin John Campi ja Jeremy Charles ja Chris Tuckmanit ja jne, niin nyt meillä on oikeasti, nyt meillä on Jape, nyt meillä on sitten Vernuskin, ja varmaan tulee lisääkin, on Pierre Askel ja on kaikkia muitakin, koska nekin antavat mielipiteitä elokuvista niin yhtä paljon kuin voivat antaa. Ja se on hieno homma, koska oikeasti mielipiteetkin myös saattaa olla tärkeitä, jos menee elokuvaan tai ennen kuin menee elokuvaan tai elokuvan jälkeenkin. Mutta se, että niin kuin, mäkin tämän kanavan luon ihan sen takia, koska oikeasti on hyvä antaa mielipiteitä elokuvista myöskin, joista kuvaan ei välttämättä edes muistakaan mitään. Ja sen takia mä loinkin 50 First Moviesin, koska sitä kautta mä tuon myöskin esille elokuvia, joista kovin moni ei ole puhunutkaan tänä päivänä, mikä oikeasti on hieno homma, koska pitää myös tutustuttaa muihinkin leffoihin. Joo, ei ole välttämättä pakko edes nähdäkään niitä. Mutta kun mennään takaisin tähän asiaan sitten, että minkä takia oikeasti niin kuin mielipiteisiin pitää vaikuttaa, niin sanotaan näin suoraan, että siis monessa eri tilanteessa, kun on Euroviisut tai Oscarit tai Jussit tai mitkä tahansa vaalitaan palkintotilaisuudet, niin siellä on joskus se tietty raati, joka sanoo, että okei, sä oot nyt se, joka voittaa tämän homman. Niin kuin Idolsissakin aikoinaan. Ja mun mielestä Idolsin kohdalla se on oikeasti oikeudettua, koska me tarvitaan kuitenkin suomalaisia lauluja, mutta se, että kun joku ei seuraa Idolsia, niin ei voi antaa mitään mielipidettä siitä, eli siihenkään mielipiteeseen ei saa vaikuttaa munkaan mielestä, koska ihmisillä saa olla valintoja monessa eri kategorioissa. Mä en seuraa itse paljon Euroviisuja. Mä lopetin Euroviisuja seuraamisen sen jälkeen, kun Lordi voitti kisat. Ja mun mielestä se oli tasa-arvoinen voitto, koska Suomi on harvoin näin hyvää pistemäärää saanut silloin. Ja se oli hieno voitto, ja mä seurasin sen lähetyksen ihan suorana. Mä niin tykkäsin siitä. Mutta mä vaan toivon tämän videon jälkeen oikeasti, että tästä ei tule mitään isoa juttua, koska oikeasti mä vaan niin kuin haluan edustaa sitä puolta, että mä oon osittain puolueeton, mutta mä annan myös suorat mielipiteeni asioista. Se johtuu nimenomaan siitä, koska oikeasti mä uskallan ja mä pystyn tekemään sen. Jotkut saattavat sille videossa, että ei anna mitään mielipidettä, koska siitä voi syntyä semmoinen, niin kuin, että aha, sä oot tota mieltä, no niin. Mitäs sitten? Onko se ihan saatana väliä, mitä sä oot mieltä? Oikeasti, miksi sä voi mukaan samaa mieltä? Miksi mä voisin olla kenen kanssa samaa mieltä? Mä oon jotenkin asioiden kanssa samaa mieltä, jos puhutaan vaikka elokuvista tai peleistä. Mutta kun näitä asioita sitä puidaan niin kuin niiden ulkopuolelta ja ollaan sisäpuolessa näiden asioiden keskuudessa, niin siellä mennään sitten vähän niin kuin silleen, että miekkataistelu on monta vuotta. Olen antanut sanani. Toivon mukaan tämä video ei kuitenkaan liikaa provosoinut tätä asiaa, mutta ihmiset,
jos teillä on mielipiteitä, älkää kenenkään antako siihen mitenkään vaikutusta. Mutta jos olette samaa mieltä, jos jos olette jonkun kanssa samaa mieltä jostain asiasta, se on hyvä. Mutta jos joku haluaa vaikuttaa teidän mielipiteeseen, niin tarvitko siihen lähteä mukaan, koska sä voit pitää myöskin oman mielipiteen. Ja vaikka se aiheuttaisikin konfliktia, se on sun mielipide ja sä voit pitää siitä huolen. Minun nimeni on 87. En voi enempää syssyttää suuni kanssa. Palataan asiaan sitten sunnuntaina, mutta oikeasti. Mä nyt sanon suuni puhtaaksi tästä asiasta ja voin sanoa, että tämä on vaikea maailma, tässä me elämme. Meillä tulee monta erilaista konfliktia monesta asiasta, mutta yleensä mielipiteet on se, mikä alkaa oikeasti kaiken kahtia. Ja me ei voi sille mitään. Mikä tahansa ratkaisuasia on, siinä vaiheessa voi nostaa kädet pystyyn. Oli muu meillä eri äänet tai ei, tai Bumpsimuissa uusi tunnusmusiikki tai Antti Tuusko Aidosin pitäjänä, mikä me voidaan siihen vaikuttaa, koska me olemme tavallisia kansalaisia ja he tiedät, mitä asiansa hoitavat. Mutta oikeasti, ei enää. Mä niin toivon oikeasti, että niinku pystytään antaa mielipiteitä, olla mielipiteitä, ja se on tärkeintä maailmassa, mikä oikeasti vaan olla. Jos enempää jauha, laita videon tulemaan. Olkaa mitä mieltä tästä videosta olettekin. Mä olen sitä mieltä, kun puhutaan tämän päivän aiheesta, niin miehet ja naiset samalla sukupuolta edustavasti saavat olla yhdessä, koska mitään väärää sinne ei ole, minun mielestäni. Koska se, mikä siinä on tärkeintä siinä koko kehikossa, on rakkaus. Moi.